Kuka muuten lentää? Mä lennän. Otetaan molemmat. Otetaan tää pitää normisuihku, jätit sit muut vai? Ilmeisesti joo. Kuinka hyvä mä oon lentää. Meni noin omasta mielestä. Mistä tää pitää jumalauta? Te ootte sit vähän aikaa kolmistaan. Mä hyppäsin ulos lentokoneesta. Mä oon veden alla. Jettiä. Sama. Millä tää niinku... Onks se nyt numpäri? Aha. Hyvä tietää, että tällä ei veden alla. Teillä on siellä vähän aikaa tietoa, kun mä uin hakeen uuden veden. Mäkin tuun. Millä vitulla tää uipa? Onks joku mitään kommenttia? Jumalauta. Mä olisin suoraan vaan veteen. Onks tässä joku näppä, millä tää ui ylöspäin niinku pintaan päin? Paina S ja shift. Kiitos. En tiedä, tuliko myöhään, mutta katsotaan. Nyt mä katsoin taas tuossa kun kuvaa tuolta vaan. Joo, mä taidan hukkua tässä muuten nyt. Jep. Perikon died. Mä uin täällä. No, keep going vittu, mutta... No, oliks sitä lentämisestä jotain ennen voi? Siis numpadista ilmeisesti. Mä toisin siinä kohtaa, kun mä olin vedessä, että ne oli helikopterillakin sitä ohjallaan niin ylös ja alas siitä. Ehkä niinku viton, 8 ja vitonen vai miten on. Siis mä haluun kilometri vittu uimaa. Mä oon jo paatissa. Ai vittu hei, ohi jumalauta. Saku, miten menee siellä? No mä tuhosin yksin nää. No ei voi vittu. Jos saa lentää. Onneks mä en oo tuollaista hydraa. Tai Anttius. Mitäköhän noi miettii noi vihut, kun ne kattee jotain jetiä. Ja tää veti ja sitten ui takas. Vittu, hakee uuden. Ai vittu, kun mä koitin vaihtaa tota aseita. Se ois ohjuksia. Escort Hydra to the drop off. No njö. Kun pääsit tonne vitun paattiin. Mä taidan tullakaan suivalla. Kui? Hei Hans. Täällä on yksi kone enää, että... No vittu mä yritän! Niin kun mä otan sen nyt. Ei! Mä en vittu oo turhaa voinut. Mahtuukohan tähän 2? Ei mahdu. Sori. Hei. Eikö meillä ole mitään? Ei. No vittu millä, otaks mä ton veneen tosta ja lähden sinne? Otapa se vene muuten, nappaat mut kyytiin matkalla. Joo mä otan. Mistä tää vaihtaa panoksia? Moro. Vittu varmaan täydellisen operaatio, mä tuun hakemaan sut ihan. Ja biisi mikä lähti soimaan radiosta, Highway to the Danger Zone. Voi vittu.
Mistä tää vaihtaa, hei, saa kun panoksia, onks sä tietoinen?